Asiointipisteessä kaikki käy. Suuri määrä suomalaisia tarvitsee apua sähköisten palveluiden käytössä ja ohjausta viranomaisviidakossa. Asiointipisteessä asiakkaan ei tarvitse juosta luukulta toiselle ja asiat saadaan vireille saman tien. Koulutettu ja osaava palveluneuvoja opettaa tarvittaessa asiakkaita kädestä pitäen asioimaan julkishallinnon sähköisissä palveluissa. Henkilökohtainen ohjaus on vaikuttava ja asiakasystävällinen tapa siirtää asiakkaita sähköisten itsepalveluiden käyttäjiksi. Henkilökohtaisuus toteutuu myös etäpalvelussa. Tämä jos mikä lisää asiakastyytyväisyyttä ja rakentaa myönteistä palvelumielikuvaa. Asiointipiste toimii kansalaisten ja viranomaisten paikallisena kohtauspaikkana silloinkin, kun viranomaisen oma toimipiste puuttuu paikkakunnalta. Yhteinen laadukas palvelupiste on kustannustehokas ratkaisu ja antaa kasvot julkishallinnolle. Mikäli asiakas jättää lomakkeita paperiversiona, asiointipisteen palveluneuvoja lähettää ne sähköpostiliitteinä oikealle viranomaiselle. Asiointipisteet saivat huippuarviot käyttäjiltä. 85% asiakkaista oli tyytyväisiä saamaansa palveluun. Näin asiakkaat kommentoivat. Erittäin ystävällinen ja palvelualtis henkilökunta. Väldigt bra service. Tämä lisää turvallisuutta. Elintärkeää varattomille, joilla ei ole varaa omiin koneisiin, eikä sukulaisia, joilta apua pyytäisi. Toteutetaan yhdessä laadukasta asiakaspalvelua kaikissa palvelukanavissa. Ihmisten ehdoilla.